Muisto, kun kattori Lehtoselle 50 vuotta takaperin edes päässeiltä. Joo. Muisto, kun Katritva Rouvalille 50 vuotta sitten koulun muistoksi. Rovasti Soralle. Muisto, kun Katrovasti Soralle 50 vuotta sitten koulun muistoksi. Thank you.
Otsikolla oppikoululaisten rippikoulu ja sitten on tuota toinen ryhmä. Ja tämä oppikoululaisten rippikouluryhmä, sain selville, että teillä siis tämä niin sanottu konfirmaatiovirsi on ollut se 512, joka laulettiin kolehtivirtenä tänään kirkossa. Mutta te, jotka on helatorstaina konfirmoitu, niin vähän arveltiin, että olisiko se ollut suvivirsi, vai onko teillä jollakin nyt muistissa, mikä se on? Se oli se luksuksen aikaan, nuoruuden aikaan. Okei. Se, mistä hän kuuluu, on nuoruuden aikaan luksuinen. Joo. Pulmu, onko se virsikirjassa? Se ei ole virsi, se on Sionin kantaneen laulu. Aha, selvä. No niin. Hyvä. Eli kyllä te muistatte, mikä se on ollut. No sitten Einari Sora on tehnyt kaiken näköisiä merkintöjä tänne. Kaiken näköisiä ylimääräisiäkin merkintöjä. Ja siis kun mä oon tullut tänne Tarvasjoelle, niin mä olen kuullut, että täällä on ollut paljon pappeja ennen muakin, mutta tästä Einari Sorasta on ehkä kaikkein eniten tämmöisiä juttuja. Hän on ollut kaiketi niin kuin oikein persona. Tehän varmasti muistatte, että täällä oli semmoinen taksiautoilija kuin Urpo Kännö, joka myöskin kuorma-autoa ajoi, hiekkaa kuljetti. Niin, ja Einari Soralla ei ollut ajokorttia, niin hän ruukasi sitten sunnuntaisin soittaa Kännölle ja sanoi, että olisi Soran ajoa. Ja siitä tuli sitten semmoinen sanonta, että Kännö ajaa arkisin Santaa, mutta pyhäisin Soraa. Joo. Ja tämä joilla on ollut se konfirmaatiolauluna se nuoruuden aika on ruusuinen, niin hän on kirjoittanut tänne, että nämä 12 poikaa ja 13 tyttöä kävivät rippikoulun syksyllä ja keväällä päiväkirjan osoittamina päivinä ja konfirmoitiin ja uudistivat Kasteen liiton helatorstaina 31.5.62. jolloin vannoivat uskollisuutta Herralle Jeesukselle kuninkaalle. Matka eväksi Uusi testamentti ja psalmit. Einar Sora. Kenellä on vielä tallella tämä Uusi testamentti ja psalmit? No niin, kiva. Ja sitten
Sitten mun on pakko lukea täältä vielä. Kun sitten on myöskin merkattu ne, jotka ovat teidän ikäisiä, mutta ovat käyneet rippikoulun jossain muualla. Niitä on myöskin ollut koko joukko. Täällä on yhden kohdalle kirjoitettu näin, että kävi rippikoulun Turun tuomiokirkossa. Ja sitten tämä pastori, joka on heidät konfirmoinut, sen nimi on ollut Jukka Suokivi, niin hän on tänne kirjoittanut, että kyllä autuuden asiat selkeni. Vakuutukseksi siitä, että on käynyt rippikoulun. Ja sitten sitten Einar Sora on myöskin niin kun arvioinut, että mimmoton tulette pärjänneet rippikoulussa. Mä en kerro niitä, mutta jos te haluatte itse tätä niin kun katsoa, niin minkä arvosanaa olette saaneet, niin toki voitte sitten katsoa sen. Nykyään tämmöisiä merkintöjä ei kirkonkirjoihin tehdä. Mutta käydään nyt läpi sillä tavalla, että mä luen tätä listaa tästä. Jos on paikalla, niin voisiko pompata seisomaan, että nähtäisi, että minkä näköinen tyyppi on nykyään. Ja jos haluaa sanoa jotakin, vaikka missä asuu, onko perhettä, niin saa sanoa, mutta pakko ei ole mitään sanoa, että saa sitten istahtaa alaskin. Ja en tiedä, että onko nämä jossain nyt kyläjärjestyksessä, aakkosjärjestyksessä, nämä ei ainakaan ole. Mutta siis Killalasta, Savipellosta, Mäkinen, Matti, Kyösti. No niin, Matti. Sitten on Jauholasta, Heinonen, Raimo, Richard. Olitteko hänen haunallaan? No niin, kyllä. Sitten Jauholasta, Hörkkö, Tuomo, Olavi. Onko teillä jotain tietoa Tuomosta? Mitään. Sitten Jauholasta, Kontto, Heikki, Juhani. Niin. Heikki pyörii niin samoissa nurkissa kuin silloinkin, kun 50 vuotta sitten. Niin sanotusti nurkat on sitten jo aika tutut. No niin. Sitten Eurasta, Kiskonen, Martti, Kalevi. Tämän näköinen. No niin. Okei, kiva. Sitten Eurasta, Litjo, Pentti, Kalervo. Ja asuu Liedossa ja on perinteinen. No niin, kyllä. Eurasta, Anteroinen, Reijo, Kalevi. Kalevo, sinulla on edelleen asustelut. Niin, sulla on kans nurkat tutut sit jo. Kirkon kylä, Rekikoski, Kari, Kalevi. No niin, eikö Kari ollut kirkossa kuitenkin? Eikö? Miten mä olin näkevinäni hänet siellä niin? No, Kari poimii mansikoita. Sitten on kirkon kylä, Laakso, Hannu, Robert. No niin. Horisis. No niin, nykyään. Ja, aha, siis silloinkin jo. No niin, mut mä voin pestä käteeni tästä kaikesta tämä. Se on Einari, joka on näitä kirjoitellut. Ja kuule, sulla lukee täällä lisäksi tämmönen, että tuli konfirmaatiojuhlan rukoushuoneelle. Ja Timo muisteli, että se olisi ollut joku semmonen, että silloin konfirmaatiopäivänä, että teillä oli illalla täällä joku semmoset jotkut bileet. Sä olet ollut semmosessa. Tämän mukaan sä oot ollut semmosissa. Sä et oo siis mennyt tansseihin, vaan sä oot tullut tänne. Joo.
No sitten kirkonkylästä Rekola talo tila Rekola Rauno Mikael. Joo. En oo kuin. Niin, kuin tässä silloin. Niin. Seppälän kylää. No niin. Kiva, kun sä olet täällä meidän kanssa. Sitten Seppälä, Simola, Isotalo, Timo, Lauri. Ja on kans merkintä, että tuli konfirmaatio juhlaan rukoushuoneelle. Haluatko sä jotta itsestä sanoa? Sinänsä merkillistä, koska toi Timo pyörii aika paljon täällä seurakunnan touhuissa ja se on aina suu auki. Hän meni nyt ihan hiljaiseksi. Joo, hän jännittää. No sitten on Horristen kylästä Peltomäestä Lehtinen Risto Rainer. Joo, tän tapoja ei jää. Tuolla on ollut 40 vuotta Halikossa asunut. Pois. No niin, eli sinäkin olet nykyään niin kuin salolainen sitten. Olen. Joo. Ollut Suntiona ollut. Kyllä. Niin, no mä toivin jo, isän jälkeen mä olin. Tuli mä sitten 2-3 vuotta, mä olin sitten kun isä sairastus ja mä olin sitten sit se jäi, kun siinä kävi sillä lailla, että mä tapasin semmoisen tytön. Ja aikaa me juteltiin ja sitten hän sanoi mulle, että mulla olisi maatyömiehen paikka vapaana. Sitten kävi 40 vuotta, mä olin vaativa töitä siitä. Sillä tiellä. No niin, joo. Joo. On vaikuja 3. Okei, okay, kiva. Täällä lukee kans, että säkin olet ehtoolla ollut siellä konfirmaatiojuhlassa rukoushuoneella. Muistatko? No niin, pojat oli sitten siinä. Ja sitten on tytöt. Juvalta Salminen Liisa Kaarina. No niin. Tarvasjoella. No niin. Hyvä olla täällä. No niin. Juu. Ja Juvalta Salonen Seija Kyllikki. Olen taas muuttanut takaisin Tarvasjoelle ja asun Salossa pitkän aikaa ja muutin kriisikaupungista kriisikuntaan. Kiva, kun sä oot tullut takaisin tänne. No mikä sun sukunimi? Hei, naiset vois sanoa, mikä teidän sukunimi nykyään? Sandberg. Niin. Lahjasalo. Kaunis. Joo. Sitten Euralta Vahva Irmeli Kyllikki. No niin. Ja Euralta Vahva Marjatta Kaarina. Niin, oliko hän sun kaksoissisko? Joo. Aivan niin, täällä on teidän syntymäajat kanssa. Ja sitten täällä lukee, että hän sairasti jotakin. Ja yksityisoppilas. Kävikö hän jotenkin? Hän kävi yksityisoppilana. Joo, kyllä. Joo. Enkös mä ollut niissä hautajaisissa? Joo, kyllä. Sitten kirkonkylästä Uusitalo Hanna Esteri. Joo. Ja nyt Kysiliedossa asuu. Okei. Sä oot kans ollut konfirmaatiojuhlassa rukoushuoneella silloin ehtoolla. Muistan hyvin. No niin. Sinne piti tulla ehdottomasti, kun oli niin kummitettiin kans kylässä. Ja meikäläiset oli vielä, kun oli piivan päässä, niin kummitettiin piti tuoda tänne juhlaan. Aha, okei. Okay. Simmotto kävi se. Horrista Iivanainen Taimi-Maria. Ja Laaksonen ja asun Tarvasjoen ukkosyötoispalvelu. Niin. Tosiaan. Kiveenheiton päässä. Joo.
ja lapsi on ja muuten asun yksin, että olen leski. Sä olet kans ollut täällä ehtoolla silloin? Joo, ei oo mitään muistua. Joo, no niin. En mä muista yhtään sellaista. No niin. Sitten Alikulman Peltonen Leena Maria. Eli onko se niin, että sä olet niinku kaarinalainen sit nykyään, kun Piikkiö on yhdistynyt sinne? Niin, Piikkiöst. Alikulmalta Lauri Salme Marjatta. Joo, mä olen ja tunnan kuljaskunnimi Säilä. Ja vähän sun Salossa. Meillä on ihan perhettä aikuiset lastenlapset. Okei. Kiva. Sitten Suurilasta rouvali Ritva Maria Leena. Olitteko hänen aunallaan vai? Joo. Kyllä. Suurilasta, onko tämä nyt sitten Töyry Terttu Kaarina? Onko se Töyry? On. Joo. Nykyään Petrettä on ja tai on vieläkin ja sitten asun Turussa ja kesäpaikka Marttilassa. Okei. Okay. Niin kuin näillä nurkilla niin, tulee käytyä niin sitten, kun vanha semäpitäjässä. Ja Suurilasta Tamminen Marjo Tuula Hannele. Menikö oikein nämä nimet? Kun... Essinen ja asun Turussa. Okei. Okay. Ja Eurasta Tapanainen Raija Maria. Täällä ollaan ja vieressä asun tällä hetkellä ja perhettä on kaksi lasta ja 6 lasten lasta. Töissä Turussa. No niin, mikä sun sukunimi nykyään on? No niin, tässä olisi niin kuin nyt nämä, jotka on siis helatorstaina konfirmoitu. Vai onko jollain semmoinen olo, että olisi niin kuin silloin ollut, mutta ei sanottu nimeä? Hyvä. Sitten sen puoleen tämä on niin kuin oikein tämä Einarin paperi. Ja sitten katsotaan tämä toinen ryhmä. 10 tyttöä ja 9 poikaa ja juhannuspäivänä konfirmaatio ja elämä evääksi annettu musta Uusi testamentti ja psalmit. Joo. Kuinka monella on tallella kyseinen opus vielä? No niin, nyt sitten en tiedä, mitä Einari on tuossa edellisessä. Hän on pistänyt pojat ensin, mutta nyt hän on pistänyt tytöt ensin. Ja sehän on niin kuin tietysti oikea järjestys. Niin. Niin. Joo. No niin, katsotaan sitten. Euran kylästä Anteroinen Anja Riitta. Terveisiä Tampereelta. Mä oon nyt tullut Tampereella 42 vuotta. Eli sitten kun Elisenvaara tuli käytyyn, niin sitten vaihdettiin maisemaa. Mutta aika ahkerasti mä oon käynyt täällä kotipitäjässä, koska mun lapsuudenkoti on edelleen säilössä. Sellainen, että viime yönäkin olin vielä siellä pieni kanssa, joka on Varkulasta. Että näitä samoja kulmia on kierretty. Mun nykyinen nimeni on Meri Vartti ja on ollut 42 vuotta. No niin. Markku on tosissaan tuossa Markkun pitäjästä. Meidän viimeinen uusi olio perheessä on pieni Norvitsin Peltu, joka on 3,5 kuukautta. Ja tiedättekö, että eilen kun me oltiin tuolla kotona, lapsen kotona, siellä on iso piha, niin se näytti 150% kun se painoi siellä pitkin ilman, että oli kiinni. Se oli tosi hauskaa katsoa. Mutta kiinni, mä sanon tässä, kun olen opettajana yli 30 vuotta, niin mä
että samasta miehestä on ollut sitten työssäni edelleenkin. Pitää yllä, että kiitos teille, jotka järjestitte tämän. Eli tämä yleensä Timo on ollut se kaikista suurin järjestäjä. Mutta sitten Ritva ja Taimi myös, koska mä en ole tiennyt, että tarvitsisi olla tämmöinen tapa. Ja kun Pirjo soitti mulle, me ollaan Pirjo ja Ilmeen kanssa näitä lapsuuden nuoruuden tyttökavereita, että sen takia me rippikoulun olisi käytetty tästä kansseihin. No totta kai. Niin. Tuota, vähän kadotin, mitä piti sanoa. Ei ollut, mutta kiitos järjestelystä. En ole tiennyt, että tällaisia on tarvassa olla perinteisesti pidettävä. On pruukattu. Joo. Sitten Tuomarilasta Heimonen Pulmu Kristiina. Mulla on pitkä elämä tällainen. Mulla on tuolla väestörekisterissä sillä että Pulmu, entinen Heimonen, entinen Myllärinen, entinen Heimonen, nykyinen Pamme. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Mä oon kolmatta kertaa naimisissa. Onnitelkaa! Ensimmäinen todellisuus, 4 lasta ja nykyään 9 lastenlasta. Eikö mä aika hyvä? Onko kellään mulla niin monta? Hyvä! Joo. Sulla enemmän? Ei, kun 4. Lastenlasta 9? Ei, sitä mä kysyin. Oo, en mä sitä. Onko teillä lapsenlapsia yhtä kuin mulla? No niin, mutta siis mä en oikein mistään kokoisikaan, kun mä oon niin syntynyt Tarvasjoelta, mutta sitten mä olen ollut turkulainen opiskeluaikana, sitten mä olin hampurilainen yhden vuoden, sitten mä olin lontolainen yhden vuoden, ja sen jälkeen musta tuli ryppyläläinen, kunnes muutin Lappiin ja musta tuli lappilainen, ja kuntaliitoksen takia musta tuli sitten 2009 raumalainen. Ja sitten kaikkea muuta on siis, olen ollut siis alun perin kielenkääntäjä, sitten 15 vuotta kotiäiti, ja sen jälkeen en päässyt mihinkään enää kielenkääntäjänä hommiin, niin sitten mä vähitellen vaan jouduin siihen kantorin penkille, vaikka alun perin mennä sinne teemään, että onko musiikki vähän sellaista hetkosta, ettei siinä oikein ammatiskään, mutta 22 vuotta olen ollut Lapissa kantorin. Lisää sitten. Eikö sun piti laulaa tästä? Niin sun piti nyt se. Eikö mä saankaan? Saat, ole hyvä. Sun. No niin, tyttöjähän te olette. Juva, Juvalta, Jussila, Ritva, Helena. Olette käyneet myös hänen haudallaan nyt sitten. Aivan, joo, nyt mä tiedänkin. Hänen isänsä kuoli myöskin tässä joku aika sitten. Niin, kyllä. Sitten Tuorilasta, Keskiseltä, Laurila, Leena Tuulikki. Onko Leena Tuulikista jotain tietoa? Sitten Horrinen, Lavonen, Ritva Marjatta. No sehän olikin pikkasen erilainen, mutta hyvin meni niitä. Se on 2 lasta ja 2 lastenlasta. Äitisi elää myöskin vielä. Joo, äiti. Kyllä, täällä Tarvasjoella. Eurasta, miten tämä nyt lausutaan, Pousar vai Pusari, Liisa Kaarina. Marttilassa. Selvä. Killalasta, Kättylästä, Reinilä, Hanna-Liisa. Muutin 30 vuotta sitten takaisin Tarvasjoelle ja minne nimi on nykyään Aaksaari. Ja Killalasta, savolainen Riitta Anneli. Tässä, ja onko
kovasti tulossakin kilalalaiseksi. Kivaa! Takaisin, kun tuota, mielinen mä oon nykyään ja asunut Kaarinassa ja 44 vuotta. Oltu naimisissa diakokalla Kaarinassa, ollaan tuossa Turussa, mutta suurin osa vuosista Kaarinassa. Mun koti oli silloin, kun mä oon päässyt Lipille, niin mä oon tuosta Killalassa on mun niinku sellainen, ei nyt voi sanoa syntymäkodiksi, tai mun lapsuuden koti siinä. Ja me ollaan sitä sitten rempattu ja laitettu pari vuotta tossa. Saas katsoa, koska me ollaan kirkonkirjoissa. Kiva! Tervetuloa takaisin Tarvasjoelle. On kaksi aikuista lasta ja kaksi lasten lasta. Silviisi on elämä kuljetunut. Niin. Sitten. Eurasta Sonne Pirjo Kyllikki. No, Pirjo Kyllikki on muuttanut Tarvasjoelle vuonna 53 ja muuttanut pois Tarvasjoelle 68. Sukunimi on Aulu. Joo. Joo. Tiedätkö, kun sinulla lukee täällä tämmöttä, että syksyllä kampaaja kouluun. Einari Soraa kirjoittanut semmoisen tämän päivän. Hän ei olisi ottanut minua rippikouluun, kun olen liian nuori. Jaha. Mitä sinä täällä teet? Oikeasti. Okei. Saanko minä antaa tähän välikommenttiin? Mä pääsin sitä varten helluntaina Vitille, kun mun äitini äiti neuvotteli Soran kanssa, että kun Raija menee Turkuun töihin, sen pitäisi saada se konfirmaatio ensin, kun sitten se pääsee sitä rippikouluun käymään, jos se töitä tulisi tekee. Niin sitä varten niin mä olen tullut siihen ryhmään sitten. Joo, mä olen 47 syntynyt. Okei. Okay. Joo. Se oli matkotapauksessa, teille ei ole ollenkaan. Niitä pistitte kovan kovaa vastaan. No niin, kyllä. No niin, tuliko siinä tytöt? Pojat. Jauhola, Jauholasta. Heitto, Arto, Erik. Eurasta Koskinen, Antti, Oskari. Eurasta Koskinen, Esa, Heikki, Juhani. Oliko nämä pojat jotain sukua toisillensa kuin sama sukunimi? Sitten Yrjöntylästä Mustonen, Kari, Juhani. Niin, on 40 vuotta tuolla Hämeessä, hämäläistymässä. Hämeen Koski on kunnan nimi ja vastuullisesti hoitanut virka-asiaa. Mä en kasvata peläkielä laimoista, mutta Marttilasta kotoa, niin meillä on kaksi lasta ja minä olen vaari myöskin. On yksi pikkuinen tyttö hapselapsi. Täällä on sitten näitä sideitä sen verran, että molempien, mikä minun että vain on. Äidit elää vielä ja käynyt myös niitä katsomassa aina. Eli poika pitää kotitilaa. No niin, kivaa. Lianon perästä, tai niin kuin edelleen Tarvasjoella sanotaan, että Liaron perästä, Rönnemaa, Jukka, Timo, Tapio. On Pärnussa. Matkalla vai? Niin, ettei ole sinne muuttanut kuitenkaan. Ja sitten Liatoon perästä edelleen Rönnemaa, Pekka, Väinö, Tapani. Ei, mitä sanotaan Pekka, ei ole Pellervo. Keljeni Risto ja Pellervo. Joo. Lierossa asun nykyään ja vaimo, kaksi poikaa, 4 lasten lasta. Ja vielä lopuksi sanottakoon, että tänään on semmoinen mieluisa merkkipäivä. Tasan 40 vuotta takaperin 8. heinäkuuta meidät pihitti ja vaimo myös tarpeessa on kirkki. Muistelemassa, että mitä silloin tuli luvattu jätettä. Eikä ole kaduttu kuin edellä vielä ollaan. No sanapa sitä. Yhdessä on kaduttu vuodessa 64. No niin, ihanaa. Ja niin, ootteko te niin kuin, Jukan kanssa sitten serkkupoikia olette? Eurasta, Kantolasta, Tetri, Reijo, Antero. Kävitte varmasti hänen aunallaan myöskin. Joo. Ja Killalasta Virtanen, Jarmo, Into, Uolevi. Ei sitä ole. Asun
Okei. Ja sitten Kirkonkylästä äikää Osmo Jouko Juhani. Osmokaa ei ole paikalla. No niin, tulikos tässä nyt? Onks joku, jonka nimeä ei sanottu? Hyvä, tää meni sitten ihan putkeen.